Moi! Me ollaan Niina Pulkkinen ja Marko Toikka Kaakkois-Suomen ELY-keskuksesta ja tällä videolla me kerrotaan pääkohdat luomusitoumuksista. Päättyvälle luomusitoumukselle haetaan jatkoa viimevuotisen tapaan rastittamalla valinta vipupalvelussa. Kotieläintuotannon situmusta voidaan jatkaa sillä edellytyksellä, että tila on toimittanut sitoumuskaudella myydystä luomukotieläintuotteesta kuitin esimerkiksi vipupalvelun liitteenä tai suoraan ELY-keskukseen. Jos et hae jatkoa nyt, sitoumus päättyy automaattisesti ilman seuraamuksia. Uudet viisivuotiset sitoumukset ovat haettavissa lomakkeella 215. Sitoumuksen vähimmäisala on 5 hehtaaria korvauskelpoista peltoa. Puutarhakasveilla vähimmäisala on 1 hehtaari. Pääsääntöisesti sitoumus koskee tilan koko peltoalaa. Sitoumukselle haettavan peltopinta-alan tulee olla tilan hallinnassa viimeistään 15.6. Luomuvalvontaan tulee liittyä 30.4. mennessä, jolloin luomuehtoja noudatetaan toukokuun alusta lähtien. Varmista, että hakemuksesi tulevat kaikki liitteet mukaan. Lohkoja voi poistua sitoumukselta ainoastaan hallinnan vaihtuessa tai palauttamalla korvaukset. Lisäalaa voi liittää vanhaan sitoumukseen enintään 5 hehtaaria. Jos lisäalaa liitetään yli 5 hehtaaria, on tehtävä uusi sitoumus. Alle 5 hehtaarin tiloilla voidaan liittää enintään 1 hehtaari. Huomioithan, että toiselta tilalta tullutta luomusitoumuksessa ollutta alaa ei lasketa lisäalaksi. Sitoumus on mahdollista siirtää toiselle lomakkeella 160. Muistathan tehdä siirron hyvissä ajoin, jotta tuen maksu menee oikealle hakijalle. Sitoumuksen luomukotieläintuotannosta voi tehdä, jos tilalla kasvatetaan luomukotieläimiä vähintään 0,3 eläinyksikköä per sitoumushehtaari. Keskimääräinen eläintiheys lasketaan ensimmäisenä vuonna toukokuun alusta joulukuun loppuun ja seuraavina vuosina kalenterivuosittain. Eläimet tulee ilmoittaa luomuvalvontaan 30.4. mennessä ja viljelijän kotieläinkoulutustodistus tulee toimittaa ELY-keskukseen viimeistään 15.6. Tilan luomukotieläintuotannon on oltava jatkuvaa, mutta eläinlaji voi vaihtua. Mikäli eläintiheys kuitenkin laskee alle tuon 0,3 eläinyksikköä per sitoumushehtaari, muutetaan luomukotieläintuotannon sitoumus kasvituotannon sitoumukseksi. Tilatyypin vaihtaminen kesken sitoumuskauden on siis mahdollista. Myyntikasveja on tuotettava vähintään 30% sitoumusalasta. Tilalla ei ole myyntikasven vaatimusta, jos sato käytetään tilan luomukotieläimille tai tilalla on yhteistyösopimus sadon käytöstä luomukotieläintilan kanssa. Yhteistyösopimus toimitetaan ELY-keskukseen tai liitetään vipupalveluun liitteeksi. Luomussa nykyisen sitoumuskauden aikana aloittavan tilan on täytettävä myyntikasvivaatimus ensimmäisen kerran 4. ja 5. sitoumusvuonna. Luomussa olevan tilan osalta ehto on täytettävä keskimäärin koko sitoumuskauden ajan. Kasvilajit lasketaan tukihakemuksella ilmoitetun kasvin mukaan. Ja huomaathan, että nurmi käy myyntikasviksi vain siementuotantona. Luomukorvaus maksetaan kaikille korvauskelpoiselle alalle, ei kuitenkaan tilapäisesti viljelemättömille, kasvihuoneille, suojavyöhykkeille eikä ympäristösopimusaloille. Luomusitoumusasioissa voit olla aina yhteydessä oman alueesi ELY-keskukseen. Seuraa ELY-keskuksen ja Ruokaviraston tiedotusta.